Me kaikki ollaan ainakin kerran elämässämme kuulleet, että kiusaaminen on väärin ja jättää kiusatulle ikuiset traumat. Mutta koetko, että nämä sanat ovat edes jollakin tapaa muuttuneet elämäntapaasi? Kiusaamista esiintyy joka päivä. Lapsia, nuoria, aikuisia, vanhuksia. Kiusataan ilman mitään syytä. Syyksi valitaan yleensä henkilön ulkonäkö, luonne, ihonväri, uskonto, paino, sukupuoli, pituus, mielipide, harrastus. Lyhyesti sanottuna henkilön persoonallisuus. Mutta mieti, olisiko sinusta mukavaa, jos sinua pilkattaisiin jatkuvasti siitä, kuka olet? Tänään mä tosiaan puhun teille kiusaamisesta. Musta tuntuu, että mä en voi jatkaa tätä vuotta tästä eteenpäin YouTuben puolella siis, jos mä en tee tätä videota, koska tää on tosi ajankohtainen aihe mulle tällä hetkellä. Mua ei siis tällä hetkellä kiusata, onneksi, mutta mun pikkuliskoa kiusataan ja se ei ole itse asiassa se syy, että minkä takia mä teen tätä videota, vaan syy on se, että mä oon huomannut, että mun hiuksissa on takkuja. Syy on itse asiassa se, että mä oon huomannut, että mulla on jäänyt traumat kiusaamisesta. Ja kun mä sanon traumat, niin mä oikeesti tarkoitan sitä. Oikeesti mä oon ymmärtänyt tämän vasta viime vuoden, ehkä jossain loppupuolella, jossain marraskuussa. Ja silloin kun mä älysin tämän, mulle tuli kamala olo. Okei, eli siis, mun tarina, jos sä et tiedä, miten mua ollaan kiusattu, niin mä voin lyhyesti nytten kertoa, että ala-asteella mä oon joutunut todella kovasti koulukiusatuksi. Ja mua siis haukuttiin periaatteessa jatkuvasti, mua haukuttiin ryssäksi ja vaikka miksi muuksi, mä en nyt oikein muista, mutta tuo ryssä, se jäi jotenkin niin kovasti tänne aivokuoreen, että ihan kamalaa. Siitä jäi sellainen olo, että kun mua haukutaan koko ajan ryssäksi ja sanotaan, että sä oot vitun paska tai jotain sellaista, sori nää sanat nyt tulee vähän rumasti, mutta tälle mulle sanottiin, niin kun jatkuvasti oikeesti sanotaan näin, niin tulee oikeesti sellainen fiilis, että ei kelpaa sellaisena kuin on. Tulee sellainen olo, että kukaan ei halua olla sun kanssa, ja jos kukaan ei halua olla sun kanssa, niin mitä järkeä on esim. Mennä kouluun? Kun sä oot siellä jatkuvasti yksin ja sä oot vaan koko ajan sen kiusaamisen keskipisteenä. Ja niinku, kyllä mä näytän YouTubessa tosi itsevarmalta, ja todella semmoiselta niinku avoimelta ja iloiselta ja pirteältä ja kaikki aina sanoo, että miten sä oot niin iloinen ja pirteä. Mutta mä voin sanoa, että mä oon vaan YouTubessa tollanen. Oikeassa elämässä mä oon tollanen vaan mulle tosi läheisten ihmisten kanssa. Mut sitten taas, jos mä oon semmosessa porukassa, jossa on tyyppejä, joiden kanssa me ei olla niin läheisiä, niin sitten mä oikeesti alan miettiä joka ihmistä sanaa niinku tosi tarkasti oikeesti. Ja se tuntuu kamalalta. Koska sit mun kieli menee solmuun ja siitä tulee vielä sellainen kamalimpi olo, koska mä oon silleen, okei, nyt ne ajattelee, että mä oon tyhmä ulkomaalainen ja mä en osaa suomea. Jos joku ei siis tiedä, niin minä oon siis, no periaatteessa mä oon kokonaan venäläinen, mulla ei ole ollenkaan sukua Suomessa. Ja joskus mä oikeesti pelkäsin todella paljon sanoa tää äänen niinku sosiaalisessa mediassakin, sen takia, koska mä pelkäsin, että mä joudun kiusatuksi. Kyllä mua ollaan haukuttu sosiaalisessa mediassakin ryssäksi, mutta se ei enää mene niin kuin syvälle, kun se meni silloin pienenä. Ja musta tuntuu, että on aika väärin, että mä en uskalla puhua siitä, että kuka mä oikeasti oon. Joskus pari vuotta sitten multa alettiin kysymään, että onko mä kokonaan suomalainen tai onko mä jonkun muun maalainen. Ja silloin mä menin lukkoon. Mä jatkoin vaan videoiden tekemistä ilman sitä, että mä niinku vastaisin siihen kysymykseen. Mä ignorasin sen ihan kokonaan. Mä en halunnut ottaa sitä esiin niinku missään vaiheessa, koska mä pelkäsin, että jos mä sanon teille, että hei, hello ja ruskea, mä oon venäläinen, niin sit mä aletaan kiusaan. Nosta käsi pystyyn, jos susta kiusaaminen on oikein. Jos sä et nostanut kättä, niin sä oot todella fiksu ihminen ja mä kunnioitan sua todella paljon. Jos sä nostit käden ja susta kiusaaminen on oikein ja sä ite oot kiusaaja, mä en tykkää susta. Kiusaaminen jättää traumat. Sanoit sä vaikka sun luokkatoverilles, että hyi vittu sä oot läski. Tai sanoit sä vaikka kelle, ihan tahansa kelle muulle, että sä oot rumaa tai ihan mitä tahansa. Niinku henkinen ja fyysinen ja mikä tahansa muu kiusaaminen, se on yhtä väärin. Ja mä tiedän, että mä en muuta maailmaa tällä videolla. Mä tiedän, että ihmiset on tosi itsepäisiä tyyppejä. Niille voi sanoa vaikka ihan mitä tahansa, mutta ne ei silti lopeta. Niille tuo jotain mielihyvää se, että ne voi sanoa jollekin jotain rumaa tai että ne näkee, että joku itkee niiden takia. Niinku miksi? Niinku munkin pikkusiskoa tällä hetkellä haukutaan ryssäksi ihan vaan sen takia, koska silloin aksentti suomen kielessä. Miksi? Miksi te ette voi olla tukena toisillenne? Miksi? Mä en vaan ymmärrä.
Lähiaikana mun seuraajat on laittanut mulle tosi paljon viestejä siitä, että miten niitä on kiusattu joskus tai miten niitä tällä hetkellä kiusataan. Ja mä oon vaan silleen, että tsemppiä, koska mä en voi oikeesti tehdä sille yhtään mitään. Niin kuin, jos mä voisin niin kuin edes jollain tavalla vaikuttaa, tulla ja sanoa sille kiusaajalle päin naamaa, että lopeta, niin mä tekisin sen, mutta kun en mä pysty tulleen kaikkialle kouluihin ja sanoa, että miksi te teette tätä. Ja itse asiassa, kysymys mun tilaille, jotka on joskus kiusannut, kertokaa mulle, minkä takia te olette tehnyt sitä. Miksi? Mä haluan vain jatkaa tätä videota ja hypistä teille jatkuvasti siitä, että kiusaaminen on väärin ja että sitä ei saisi tehdä. Ja että mä haluan korostaa sitä, että mulla itsellä on siitä traumat. Ne ei päälle päin näy. Ei. Niin kuin te ette näe näitä traumoja. Mutta ne on olemassa ja ne häiritsee oikeasti mun jokapäiväistä elämää. Vielä ennen kuin mä lopetan tämän videon, niin mä haluan antaa tsemppihalit ihan joka ikiselle tyypille, jota ollaan joskus kiusattu. Tai jota kiusataan tällä hetkellä. Ja mä toivon, että tää sun tilanne ratkeaa. Mä toivotan sulle ihan kaikkea mahdollista ihanaa sun elämään. Joo, heippa!